kissalle tabletin antotekniikka. Kissalle se ei aina todellakaan ole kovin yksinkertaista, sekin on sellainen asia, mikä olisi hyvä harjoitella. Esimerkiksi ihan pennusta. Tässä on meidän kastorkissa, jolle sitä nyt erityisesti ei kyllä ole harjoiteltu, mutta sittenhän saadaan tämmöinen ihan aidon tuntunen demonstraatio aikaiseksi. Jos on oikeakätinen, niin kannattaa mun mielestä ottaa tabletti oikeaan käteen, etusormi ja peukalon väliin. Ja sitten vasemmalla kädellä ensin vähän silitetään täältä päälaista ja sitten asetetaan kämmen päälaille ja peukalo ja etusormi tänne kulmahampaiden kohdalle. Sitten avustaja hyvä olla paikalla niin, että se estää, että kissa pääsee pakittamaan pois. Hyvä. Ja nyt melkein jo automaattisesti, kun peukalo ja etusormi asetetaan niin kulmahampaiden taakse ja ihan pikkusen kohdataan leukaa ylös, niin tämä kissan leuka melkeinpä loksahtaa auki. Ja niin sitten keskisormella vähän venytetään alaleukaa alaspäin. Ja sitten tiputetaan varovasti tabletti siihen kielen päälle, kielen vakoon. Ja odotetaan, että se kissa nielasee. Nyt kastori nielas tosi hienosti. Sehän sujuu hyvin. Kiva. Kiitos.